Terve vaan tässä ristikuulustelu. Tosiaankin muistatko keväältä ihmiset, kun sitä mielitekokampanjasta oli parikin video ja käytiin ne kengätkin ostamassa. Kenkiä en ole ruahtina vielä pitää, mutta tänään ruvetaan sitten siis alkaa kenkin sisäajo. Eli tänään lämmitellään, eli se mielitekokampanja, tämä kävelyossuuden kävelyossuus kierretään tänään läpi. Näin ennakoivasti. Tässä on Esa ja tässä on Katja. Ja koneemman on tuolla. Eli me lähdetään tästä talsiin. Me katsellaan vähän mitä matkan vuodelta löytyy. Eli tässä on se lähtöpaikka on tässä. Tästä lähdetään. Ja jonnekin päin. En tiedä minnekään päin lähdetään. Saako kävelymään? Eli Esa Pietikäinen, Raahti-Kuopion maratonin tapahtumapäällikkö kertoo, että... Ole hyvä. Minäpä kerran. Hei! Eli 7.9. täällä Rauholahdessa on Raahti-Kuopion maraton. Ja täällä tosiaan maraton ja puolimaraton, maratonviesti. Neljännes maraton, ehkä kansankielessä 10 kilsaa. Ja nyt myös uutena matkana 5 kilometriä, mikä on sitten tämän mieliteko-ohjelman mukaan nimetty mieliteko-matkaksi 5 kilometriä. Ja sitten nämä arvon herrat ovat siellä sitten mukana käppäilemässä, niin tänään mennään kävelemään se 5 kilsaa. Meidän tapahtumassa on siis kaksi reittiä. On se neljännes maraton, sitä kun juoksee 4 kiekkaa, niin sitten juoksee sen täyden maratonin. Mutta tähän 5 kilometrin mielitekomatkalle on tehty vähän eri... Se mukailee sitä samaa, mutta poiketaan muusta kohdasta, että päästään se 5 kilsaa. Tapahtuman lähtö on tässä matkailukeskus Rauholahden luona, niin tässä on eläinpuisto, tämmöinen iso parkkipaikka. Ja maalihan on tuolla Kylpylä-hotelli Rauholahdessa, mikä on tästä noin 400 metriä. Että ihmiset ovat kyllä kehon, että täällä on paljon tilaa ja mahdollisuuksia tehdä kyllä kaikki. Pikemmittä puhetta, niin lähdetäänkö me käppäilemään? Sitten jos tulee ottaa mieleen, niin sitten huostella. Joo, eli nyt lähdetään käppäilemään ja katsotaan tämä reitti ja kengät, miten... Tämä on semmoinen soljuu tämä matka tässä. No, Intersportiltahan ne käytiin nämä kengät sillä. Keväällä. Ja sitten kun me virallisesti mennään tämä, niin ihan virallinen kohtakin pitää meidän katsoa, että mistä me lähdetään. Niin. No pitäisi olla joku, joka ampuu starttipistooli. Täällä on kuluttajateltta ja tässähän sitten on eri lähtöjen aikaan, niin puolimaratonille taitaa olla se vajaa 400 juoksi, niin täällä sitten aika paljon porukkaa sitten silloin syyskuun viikonloppuna. Ja minä nyt päätän, että tästä on starttiviiva meillä, että me voidaan lähteä. Minä voin saattaa teidät matkaan sanomalla NYT nyt, niin koneenmainen metsämani ja Katja voi sitten lähteä sieltä sitten liikkeelle. Hiihtelee. Paikallanne valmiina. Aika lähti nyt. Tässä on tietenkin tavoitehan meillä olla niin nopeita kuin pystytään. No, ei. Ei. Tämähän on, tässähän nyt on idea tässä kävelymatkalla, että jokainen voi tulla semmosena kuin on ja semmoisessa kunnossa kuin on. Eli ei tarvitse mikään olla hirveä huippu-urheilija, vaan tehdään semmoinen rento kävely. Mielitekomatkahan tässä on ideana. Eikö niin, Katja? No, just kaikki tutkimukset kertoo sen, minkä me varmaan kaikki tiedetään todeksi. Että en tiedä, onko lenkin jälkeen koskaan kenelläkään ollut huono mieli. Kyllä se liikunta tekee meistä, saa meidät hyvälle tuulelle ja tekee hyvää kropalle. Ja tutkimukset jopa kertoo, että se on aivoille erittäin hyvää. Kokeillaan, katsotaan miten metsämanni ja koneman pysyy mukana. Me emme maksa sitä. Kauhean viisaita tullut. Meidän tapahtumassa koneman kysyt, saako ottaa tuommoisen sähköpotkulaavan. Niin en kyllä tiedä, onko meidän kisoissa vielä koskaan tehty näin röyhkeitä vilppiä, mutta toivottavasti me emme tee sellaisia vilppiä. Kyllä mulla on semmoinen sopisi tuonne takakontti. Ja tuossa oli muuten äsken, oli tuossa on noita kaupungin lautoja. Joo, mutta tässäpä käppäin. Lähtään kyllä aika reippaasti. Aiotteko jaksaa loppuun asti tätä vauhtia? No nyt tässä on joku matka män. Kengät yllättävän hyvin toi. Tietysti Arilla. Toi. On semmonen rullaava askel. Näin tiku yli. Samallinen askel kuin sievi artikoissa. Lähes tullut. Tai
taitaa olla minun laskujen mukaan, jos minä oikein laskeskelin, niin liikenteen ohjaajia vajaa 80 tässä meidän tapahtuman aikana. Kaikissa näissä risteyksissä sitten on liikenteen ohjaaja pysäyttämässä sitten liikennettä, että ei tule pahaa mieli. Ja mitä olit kaikki äsken sanomassa tuossa? Niin, mä tässä käveleskellessä mietin, että varmaan tosi paljon semmoisia ihmisiä, jotka koskaan ei osallistunut mihinkään liikuntatapahtumaan, vaikka olisi ehkä... Kuten minä esimerkiksi. Niin, ja sitten, että vaikka ehkä vähän mieli tekisi, että mä oon vähän kuullut, että se kynnys on niin korkea, että ajatellaan, että pitää olla tosi hyväkuntoinen ja pitää pukeutua tietyllä tavalla ja pitää olla hyvässä kunnossa. Ja kaiken tämän vuoksi me haluttiin tehdä yhteistyötä ja ruveta luomaan tämmöinen mielitekomatka, jossa kaikkein tärkeintä on sen liikunnan ohella tietysti se, että ollaan yhdessä, pidetään hauskaa, koetaan sitä aitoa yhteisöllisyyttä. Ja sitten siinä sivussa tulee se liikunta, joka tekee meidän mielen hyvinvoinnille ja kropan voinnille niin älyttömän hyvää. Ja sen takia mä toivon, että ihmiset lähtis porukalla mukaan. Ja sit jos epäröi lähtee yksin, niin kaikille heille mä sanoin, että tulkaa ihmeessä. Mielitekomatkalla kukaan ei ole yksin, koska me ollaan kaikki yhtä joukkuetta. Mieliteon Kuopion tiimi on kokonaisuudessaan paikalla. Onko Mieliteon tiimi muuten tässä kävelyreitillä vai maratoniin? Me kierretään tää mielitekomatka. Eli tämä 5 kilometrin kävelymä. Joo. Ja ennen matkaa meidän muutosvalmentaja Koposen Pia vetää semmoisen hiukan erilaisen lähtöjumpan mieliteon tapaan. Sekin on varmaan kokemisen arvoinen juttu. Kyllä tästä hieno juttu tulee. Ja, niin kuin itsekin on en ole hyvin urheilumiehiä ollut, niin tämä on itsellekin uusi kokemus. En minä nyt sano sitä ihan rapakunnossakaan, koska aika reippaasti kyllä hyötyliikuntoa tullut on aika paljon itselle. Tämä hallin väliä kuluu monta kertaa päivässä. Tämä meidän vauhti pysyy vähintäänkin reippaana. Joo. Jaksatko loppuun asti? Katsotaan. Sopan tätä ambulanssista. Niin on meillä ensiapukin tällä reitin varrella. No ne, eihän sitä sitten mitään. Nyt tuolta tultais ne pitkän matkalaiset tulleilta vasemmalta tie yli. Ja me lähdetään sitten tänne oikealle. Että sittenhän me ollaan samaa reittiä näiden muiden kanssa tässä. Tehtiin vaan pikku oikaisu tässä levänsyselikkomaan. Eikä mennä muunkin kahville välillä, miks se riittää? Mm-hmm. Video voidaan editoida niin, että tässä nyt katkeaa näin ja nyt jatketaan. Kansainvälisiä häiriöitä on kuvaa yhteen. Joo, mutta tästäpä jatken. Jaha, nyt on juomatauko. On Mä Olvin. Ja se ei ihan tässä paikalla, ei se pikkusen tuonne etiäpäin on puoliväli. Tuon Kooraavan kohdalla, me ollaan tuon Kooraavan Rautanaumasen kohdalla. Niin suurimpiin about puolessa välissä ollaan. Aika hyvällä vauhdilla on tultu. No yllättävän kovalla, joo. Ihan ei kunnossa, itellä ei muuta, mutta selkään. Tähän eri asennossa varmaan nuo uudet kengät, niin se jotenkin. Nehän muuttaa sinun asentoon saman tien nuo kengät. Joo. Sä oot tottunut tietyllä tavalla kävelemään. Nyt kun sulla on uudet kengät, niin sitten sulla on ihan eri asento. Se ottaa jalkoihin ja selkään, niin... Joo. Että ihan hyvä, että nyt... Joo. En kuukausi ennen tapahtumaan, niin ajat sisään nuo kengät. Joo. Ihan hyvä juttu. Ois pitänyt kumikkaat ottaa, niin oispa hyvää kävellä. No jos otat, niin... 50. Minä keksin joku hyvä pali. Voi naureskella, että mulla kumikkaat. Nää on semmoset peruskengät tuolla metässä. Siellähän se on vähän pakkokin siellä, että jos ne noilla meet, niin sulla on punkkeen jalka täynnä tai kyyskäärme tuleeko. Joo, mutta me ryypätään tässä vähän aikaa ja lähdetään kohta jatkoon. Mikäs on muuten tämä? Tämä on joku lahti. Missä kohti me ollaan?
Tää on kuule Särkiniemi ja Särkilahti, niin tämä taitaa olla virallisesti. Enpä kuule tiedä, pitää ihan luntata, mikä tämä on virallinen nimi tälle laheille. Mut Särkiniemen silta on tossa. Sen minä tiedän. Ja... Tähän asti on ollut semmosia kaupunki- ja omakotitaloalueen näkymiä, mutta nyt on tämmönen vesistö. Särkilahti. Kyllä. Pääsee kyllä aika oivasti kallavellekin tästä. Kala hommi, jos haluaa. Kyllä tämmöstä reittiä kelpaa taivasta. No. Tässä tullaa tungosta, jos on tuota paljon porukkoa tällä polulla. Hienosti mietitään, että jotta aina sanoo, että eestä, hurjimmat sanoo. Täällä kiire. Niin. Olisi pitänyt lähteä aikaisemmin, niin ei ole niin kiire. Näin. Tästä lähtee se toinen porukka, lähtee, se pitkä matkalais lähtee vasemmalle, niin mennään suoraan. Mennään tästä. Täällä on venneitäkin. Joillakin. Ja tosta pääsee jo Kallaveen. Varmaankin. Se pääsee kuule Kallaveelle ja Kuopion matkustajasatamaan ja Pellanrantaan, et siinä on kyllä... Joo. Nytpä tullaan tähän Särkilahden sillalle. Eipä tullut koskaan tiellä ajeltua kyllä. Hienon näköistä. Oh. Meillä on enää kohta kilometri jäljellä, mikä on meininki ja fiilis. Hyvä fiilis. Nyt tulee kuule tämän reitin suosituin osuus, eli tämä ylämäki, mikä menee tästä Särkilahden sillasta kuule tuonne kohti Rauhalahden suuntaan. Siinä on mukava ylämäki, niin kaikki aina sanoo, että voisiko se jotenkin kiertää, mutta se on vaan ihan niinku, se on suosittu kohta, niin pitää se pitää mukaan. Ottaa viimeiset irti tavallaan. Kyllä. Tossa on suosittu uimarantakin vieressä, niin tää on kyllä upealla kohdalla. Jos on väsynyt, niin tässä se kaikkoaa ainakin heti. Kauheista. Mä kuvaan teitä vähän. Ne on näköala tasannekin, saisi katsella. Kuule, voitte jäädä ihmettelemään elämää kuule konemänin kanssa. Näin. Tämmönen reissu on tullut tehty. Kaikkien näitten kuukausien harjoittelun jälkeen, niin maali häämöttää. Joo. Kyllä. Kello on 11. Joo, tuossa on nyt ylämäki. Tää lähdetään kohta kiipeämään. Haluan viimeinen rutistu. Jaha, nyt sitä aletaan olla kohta maalissa. Eli 5 kilometriä on taas. Miksi tulimme jalan, kun olisi ollut linja-autokin? Hehehe. Joo, eli tässä on matkailukeskus Rauhalaa. Kylpylähotelli Rauhalaa. Ja tässä on maali. Tuossa noihin lipputankon kohdalla. Topnetin kohdalla. Tässä ollaan yleensä maa. Tässä näin. Tässä on maa. Tässä saa tuulettaa, eiks niin? 5 kilometriä. Yes. 5,2 Esa. Joo. Esa, me ollaan kävelty 200 metriä liikaa. 1 tunti ja 1 minuutti. No niin. Hyvä. Paljonko kävelti? Tunti. Tunti ja 1 minuutti. Joo. No niin. Välillä pakkas selkää, mutta se loppui sitten, kun sinne tauolla pikkusen venyttiin, niin se sitten. Kengät on hyvät ja... Joo.
Mutta tosiaankin kaikki vaan, kukaan sanotaan, ei tarvitse sillä tavalla miettiä, että uskaltako tänne tulla, jotta kun ne huonossa kunnossa, tai ei ole trendivehkeet. Eihän mullakin varkut oli tämä paita. Niin, jokainen tulee omalla tyylillä niin. Ja omalla tavalla. Niin. Ja nyt on varmaan kaikilla aika kevyt ja hyvä fiilis. Joo, ei, ei paha. Kaikki mielihyvän hormonit taitaa lähteä niin. Liikkeelle. Kyllä. Ja just tämä, että ei tarvitse kävellä yksin. Meillä oli aika kiva porukka tässä. Niin. Aika meni mukavasti niin. Siinä kävelyssä. Ihan mahtava. Timo, kiitos Mieliteon puolesta. Joo. Ja Ari siellä, kiitos. Joo. Kiitoksia teille. Ja sitten syyskuun 7. päivä lauantai. Niin, 7. Niin. Kaikki mukaan Kuopion niin. Rauhalahteen Kuopion maraton. Ja sieltä voi ilmoittaa niin. Tuossa sille Mieliteko. Sivuston kautta. Kyllä. Meillä on siellä Timosta juttuja, jossa noi kaikki ilmoittautumislinkit. Meidän Facebookissa on postauksia asiasta. Ja osoite ilmoittautumiseen on tosi yksinkertainen. Esa, toistappa se tässä vielä. kuopiomaraton.com. Joo, sieltä löytyy. Eli... Tässä joo. On meillä pari vuoden vanha paita, mutta uusia paitoja on myös myynnissä täällä sitten. Joo. Kylpylahteilla. Eli kyseessä on kaikkien aikojen ensimmäinen mielitekomatka. Ja kaiken tämän liikunnan ja yhteisöllisyyden ja ilon rinnalla me halutaan tuoda esille mielenterveyttä ja mielen hyvinvointia, joka Pohjois-Savossa on vähän synkällä tasolla verrattuna muuhun maahan, mutta tämä on yksi tapa, miten me nostetaan asia esille ja opetellaan puhumaan sitä avoimesti. Myöhän te olette Arin kanssa tuotu videoilla niitä esille, näitä juttuja. Joo. Hulluja on. Siksi menet valitsimme. Arillakin hiki ihan tuota. Käveltiin aika reippaasti loppuun. Meillä meni tässä nyt sen yhden juomatauon ja muutaman juttelutuokion kanssa niin 1 tunti ja 1 minuutti. Niin. Mä pidän sitä aika reippaana vauhtina kuitenkin. Mä oon ainakin aivan hikinen ja tyytyväinen. Mutta meillä nyt tämä kello oli päällä, mutta sitten varsinaisessa matkassa niin kello ei tarvita. Ne, eli voi tulla omaan tahtiin niin sanottu. Kyllä, just sen näköisenä, kokoisena, kuntoisena kuin sillä hetkellä on. Niin. Tosinkin ei tarvitse mitään kummampi olla kuin minäkään. Niin. Ja tosinkin minäkin olen siellä sitten kävelemässä sielläkin, mutta pikkusen tuli paita kastu kyllä, mutta ihan mukava reissu, mukava matka tämä oli. Tuli semmoisia Kuopiossa kierreltyä, jossa ei ole ikinä tullut liikuttua. Niin. Tosi kaunis reitti. Asfalttitietä suurimmaksi osaksi, mutta mäkin kävelin siinä tien vieressä nurmeen pitkin, niin hyvin jalat kestää. Se on tietysti, meikälläkään ei ole tottuna asfaltilla hirveästi kävelemään. Sekin osittain varmaan tuohon selkään vaikutti. Mutta siinä hetki, kun pysähyttiin, niin ja tosiaankin sillä matkallahan sopi pysähellä sitten myös silloin, että ei sillä niinku verenmakuun suussa tarvitse juoda. Joo, siis tämä on hyvän tuulen tapahtuma. Pidetään hauskaa ja iloitaan ja jutellaan. Ja silloin ei tosiaan kello käy, vaan nautitaan toistemme seurasta ja siitä kaikesta hyvästä, mitä liikunta meille tekee. Mä luulen, että tästä tulee koko vuoden hyvän tuulisin liikuntatapahtuma. Ole tervetullut. Niin, syksyä ennustelin, mitä katsoin pidemmän ajan ennustetta, niin jopa ehkä niin kuin tavallista lämpimämpää. Toivottavasti. Ei paha keli. Lämmin kyllä, mutta ei tämä nyt tappokeli mikään. Mutta jos syyskuussa sataa, niin sinne vaan vedetään sadetakkia päälle ja lähtee silti nauttimaan liikunnasta. Jes. Hyvä. Kiitoksia Esalle. Kiitoksia Katjalle ja kiitoksia Koneenmaille. Kiitoksia minulle, vaikka ei pitäisi kiitellä.